David Hume esitti, että ihmeet ovat suoraan luonnonlakejen rikkomuksia. Tämä on koettu hyvin voimakkaaksi väitteeksi ja moni kokee, että ihmeet eivät olisi luonnonlakeja vastaan. Kuitenkin tämä Humen ajatus on lähinnä suora seuraus siitä, miten hän erotteli toisistaan ihmeet, miraklet ja hämmästyttävät asiat, että maavelit. Hume kuvasi hämmästyttävän asian kertomalla vertauksen intialaisista ja jäästä. Hume korosti, että kuumassa ilmastossa, kuten Intiassa, voi olla mahdotonta uskoa, että vesi voisi ottaa kiinteän muodon, koska se on vastoin kaikkea sitä, mitä intialaiset ovat kokeneet. Kuitenkin tämä intialaisen tulkinta on epätosi, mutta ei intialaiselle typerä päätelmä. Intialaisen voi vakuuttaa, ja se vaatii sitten semmoista ihmistä, jolla on mahdollisuus kokea toisenlaisia lämpötiloja ja sitten kyky levittää tämä tieto ja kokemus myös näille intialaisille. Toisin sanoen, koska kokemisen olosuhteet eivät ole olleet analogisia, ei yhteyksiä aina voi tehdä vain oman kokemuspiirin perusteella. Hume ei kuitenkaan kutsu tällaista kiinteää jäätä ihmeeksi, vaan hämmästyttäväksi asiaksi. Jää ei riko luonnonlakeja, ja Hume huomaakin tässä, että luonnonlailla on konteksteja. Ihme taas on määritelmällisesti yliluonnollinen, joten jos löytyy joku semmoinen ihme, joka ei riko luonnonlakia, niin sit se ei enää olekaan oikeasti ihme, vaan maavalla. Ja tässä kontekstissa esimerkiksi Jeesuksen vetten päällä kävely ei välttämättä ole mikään ihme, vaan pelkästään hämmentävä asia. Tämä on tärkeä asia tuoda mieleen, koska usein kun Hume-kriitikot nostavat esiin sitä, miten he kokevat, että ihmeet eivät riko luonnonlakeja, niin useimmiten nämä ihmeet on nimenomaan tämmöisiä maaveleita. Ankarasti karkeastaan tämä Hume-ajatus meneekin sillä lailla, että ihmeet rikkoo luonnonlakeja, ja koska luonnonlait ei siirrä poikkeuksia tai rikkomisia, niin ihmeet ei ole uskottavia. Ja luonnonlait toimii konteksteissa ja omissa rajoissaan, ja jos joku vaikuttaa ihmeeltä rikkomatta luonnonlakia, se ei oikeasti ole ihme, vaan maali. Toisaalta kannalta voitaisiin kuitenkin nähdä, että toisenlaiselle jäsentelytavalle on tilaa. Ehkä silloin asioita ei määritellä samalla tavalla kuin Hume, vaan sen sijaan määritellään eri tavalla ja saadaan tätä kautta aikaan erilaisia tulkintoja. Kun mietitään sitä, miten ihmiset suhtautuvat luonnonlakeihin ja ihmeisiin, se ei ole monellakaan yhtä yksioikoinen kuin Hymellä. Tarkalleen ottaen ihmekertomuksen ytimessä näyttää olevan laajasti ottaen tämmöinen ei-tunnettavuuteen ja ihmeellisyyteen ja poikkeuksellisuuteen viittaaminen. Kaikki ihmeitä toki yhdistää jonkinnäköinen aukko ja Jumalan argumentaatio usein, eli idea on tällöin se, että luonnonlait voivat olla jumalista alkuperää, mutta ne ei todista Jumalasta. Toisin sanoen, jos joku asia tapahtuu luonnonlakojen mukaan, niin se on naturalistista tai naturalismin kanssa ristiriidatonta. Ja tätä kautta sitten, vaikka luonnonlaki ei olekaan Jumalan olemassaolon kanssa ristiriidassa, niin se ei kuitenkaan sitten todista Jumalan puolesta. Ja tässä mielessä sitten tarvitaan näitä tämmöisiä poikkeavia asioita, jotta saadaan sitten Jumalalle tukea. Ja tässä yhteydessä toki on sitten vielä semmoinen ajatustapa, jossa sitten esimerkiksi luodaan uskottavuutta Raamatussa mainituille ihmeille naturalisoimalla ne. Eli jos esimerkiksi selitetään, miten Mooseksen oli mahdollista halkaista punaisen meren vedet vaikkapa itätuulen avulla, niin tämä sitten selittää, että Jumala käyttää tätä itätuulta saadakseen luotua tämän poikkeuksellisen tapahtuman. Ja sitten tätä kautta sitten se ihme liitetään siihen Jumalaan. Mutta tämä tosiaan sitten on sitten semmoinen, että sitä on tosi vaikea yhdistää tähän tällaiseen perinteiseen ajatukseen. Voidaan nähdä, että jos sille löydetään luonnontieteellinen selitys, miten Jumala sen on tehnyt, niin se siinä tapauksessa vähän niin kuin helpottaa naturalisti hyväksyä sitä, että tämä tapahtuma voisi olla tosittain. Se ei kauhean hyvin sitten sovi semmoisen Jumalan todistamiseen. Mutta kuitenkin sitten kun katsotaan sitä, että millä lailla nämä ihmeet haastaa luonnonlakeja, niin kaikki ei suinkaan ole tämmöisessä hyymiläisessä ilmapiirissä. Löytyy esimerkiksi tämmöinen herra kuin Michael Levine, joka on korostanut sitä, että ihmeet eivät tosiasiassa haasta luonnonlakeja, vaan osoittaa lähinnä, että luonnonlait ei ole kaikki voipasia tai kaiken kattavia. Ja tätä kautta, kun mietitään sitä, että miten näitä poikkeuksellisia tapahtumia käytetään suhteessa näihin luonnonlakeihin, niin niihin on kaksi hyvin erilaista reagointitapaa. Molempista löytyy toki uskovaisia kannattajia ja
kontekstoin sitten tätä kautta, koska musta on aina kivempaa luokitella asioita niiden kannattajien eikä niiden vastustajien kategorioinneilla. Esimerkiksi kun kreationisti käsittelee ihmeitä, niin heillä on hyvin usein semmoisia tilanteita, joissa he haluavat luoda asioita, jotka haastaa materialistisen selitysmallin. Kautta luodaan semmoisia anomalioita, joita evoluutio ei selitä, ja sitten nämä poikkeukset on haaste hyvin vahvasti koko evoluutioteoriaa vastaan. Eli nämä anomaliat on todiste Jumalasta semmoisella spesiaalilla tavalla, jossa Jumala ei vaan ole täydentänyt evoluutiota jollain tavalla, vaan nämä poikkeamat nimenomaan haastaa koko sen ilmiöpiirin. Kuitenkin sitten toisaalta monissa konteksteissa, esimerkiksi yksittäisten ihmeiden tai ihmeparanemisten ja levitointeja ja monien muiden vastaavien ihmettekojen kohdalla, ihmeet nähdään usein luonnonlakien täydentäjänä, missä se asia ihmeellisyys oikeutetaan nimenomaan sillä, että sitä teoriaa ei kumota siellä taustalla. Eli jos joku väittää levitoineensa, niin hän ei suinkaan ole semmoinen, että hän väittäisi falsifioineensa gravitaatioteorian ja esitää, että hänellä on parempi teoria tilalle. Eli levitoinnin kohdalla harvoin tulee semmoista tilannetta, että kumosin gravitaatioteorian, vaikka se kuinka sitten olisikin semmoinen, että se rikkoisi sitä käytännössä. Niin ideana on justiinsa se, että he ajattelevat, että tämä gravitaatio toimii on tosi vahva luonnollakin. Ja se on niin vahva ja luotettava, että ainut tapa, jolla tämä poikkeama voidaan hyväksyä, on se, että gravitaatiota on poikkeuksellisesti täydennetty jollain toisenlaisella ilmiöllä. Ja toisin sanoen just niin, että gravitaatioteorian vahvuus on se, minkä varassa se koko rakennelma nojaa. Eli mitä vahvempi gravitaatioteoria on, niin sitä vakavammin otettava ihme ja sitä isompi ihme ja sitä aidompi ihme on kyseessä. Sama juttu on tietysti sitten rukousparantajien ja muiden kohdalla, että he ei halua välttämättä lähteä moittimaan lääketiedettä, vaan korostavat sitten, että rukoilu täydentää poikkeuksien avulla näitä pääsääntöjä. Tässä onkin kiinnostavaa se, että molemmissa konteksteissa ihmeet nojaa siihen, että ne on anomaalisessa suhteessa näihin tunnettuihin luonnonlakeihin, mutta sitten se, miten tätä anomaliaa käytetään, on oleellisesti erilainen. Eli joskus anomaliat otetaan haasteena koko sille selitysmallille, joka siihen asiaan liittyy. Ja toisinaan taas halutaan sitten ottaa se vakiintunut laki hyvinkin totena ja korostaa, että nämä anomaliat on poikkeuksia ja ne poikkeuksia kerätään sitten omaksi ilmiökseen. Ja sitten tosiaan näitä molempia käytetään usein varsin kliseenomaisesti, eikä ajatella, että voitaisiin tässä omassa kontekstissa käyttää sitä toistakin tapaa. Ja vaikka sä olisit uskovainen kreationisti, niin sä harvoin lähdet siihen, että sä lähdet näitä anomalioita evoluutioteorian kohdalla kasaamaan yksittäiseksi erilliseksi ilmiöksi, jota sä yksinään lähdet sitten sen niin kuin oikeuttamaan ihmeelle ja Jumalalla, ja sitten joka, niin tavalla, joka nojaa siihen, että evoluutio on tosi vahva ja uskottava. Mutta sitten toisaalta sitten sä et myöskään siellä lääketieteen kohdalla sitten lähde kumoamaan koululääketiedettä sillä, että nyt sitten paraneminen tapahtuukin jollain ihan toisenlaisella tavalla. Tätä kautta voidaankin huomata, että ihmeillä on avartava suhde sitä kautta, että se auttaa meitä punnitsemaan semmoisia asioita kuin falsifioituminen. Ja tässä kontekstissa tämä voi olla mun kaltaisillekin paatuneille naturalisteille tärkeä asia. Voidaan nimittäin ajatella, että ajatus, jossa ihme on luonnonlain rikkomista, korostaa sitä, että vallitsevat teoriat tulisi falsifioida, jos havaitaan niiden kanssa ristiriidassa olevaa havaintoaineistoa. Tässä tulee tämmöinen asenne, joka korostaa sitä, että teorioita täytyy kumota ja niitä täytyy niin kuin heittää roskiin ja täytyy hylätä dogmat ja muuta vastaavaa. Anomaliat nähdään hyvin vahvasti jona, joka kyseenalaistaa vallitsevia teorioita. Toisaalta sitten taas tämä täydentelyajatus vahvistaa sitä, että mikä tahansa havainto, joka on ristiriidassa vallitsevan teorian kanssa, voidaankin nähdä semmoiseksi, että se ei tosiasiassa saa haastakaan tätä teoriaa, vaan nimenomaan korostaa tällaista poikkeamaa. Ja näin ollen vaikka ihmeitä sit pidetäänkin näiden luonnonlakien kanssa yhteensopivana, ja tätä korostetaan sitten semmoisena, että olemme yhteensopivia tieteen kanssa ja olemme avomielisiä, kun hyväksymme ihmeet, niin tosiasiassa tämä asenne on se, joka ajaa kohti tämmöistä dogmaattista ajattelumallistoa. Tämä on sinänsä kiinnostavaa, että tämä tämmöinen kreationistinen kumoamme evoluutioteorian ajattelu nähdään usein helpommin dogmaattisena, ja sitten taas tämmöinen ajatus täydentämisestä nähdään tämmöisenä pehmeänä ja hyvänä ja tieteen kanssa yhteensopivana ja muutenkin semmoisena hirveän kauniina ajatuksena. Tämä ei välttämättä ole näin ilmiselvä.